noni, moikka! Mä oon Sara ja mä oon 16V-tyttö Savonlinnasta. Ja ihan tälle alussa mä haluan sanoa, että mä oon puoliksi iranilainen, puoliksi suomalainen. Mä oon syntynyt kuitenkin Suomessa, että ei siinä mitään. Niin ja mä haluaisin nyt vähän kertoa, että mitä mä oon kaikkea niin kuin joutunut kestämään elämäni aikana. Ja tämmöistä muuta pientä mun elämästä. Mä en halua, että tästä tulee mitään isoa juttua. Mä haluan vaan niin kuin purkaa kaiken kaikille. Mä haluan niin kuin kertoa ihmisille, että millaista on oikeesti elää kaiken paskan keskellä. Ja mä aloitan vaikka ihan alusta, että joo. Niin. Mua on kiusattu, no ei sille varsinaisesti kiusattu. Mun kustannuksella on pilailtu keskarista lähtien. Siis siitä lähtien mulle on tyyliin kaikkea paskaa läppää heitetty ja mua on sanottu rättipääksi, vaikka mä en oo koskaan käyttänytkään hijabia eli huivia, mitä arabialaiset käyttää. Mä en oo koskaan käyttänyt semmoista. Niin mua on kiusattu tosi paljon. Sitten se alkoi olla semmoista haukkumista ja tönimistä ekaa, tokaa, kolmosluokalle asti. Sitten se rupesi olemaan tosi henkistä. Mua ruvettiin, siis kun mullahan ala-asteella kukki tosi paljon tää iho, että mulla oli tosi paha akne ja kaikkea niin nuorena jo, niin muahan niinku, miten se nyt? Niin haukuttiin aknepärstäks, pinninaamaksi, kukkakasvoksi ja vaikka miksikä. Niin sit se rupesi olla semmoista ja sit kun mä olin vielä 4.–5. asti semmonen, että mä puhuin kaiken päälle mitä mutsi päätti. Niin sit mun vaatetusta ruvettiin haukkumaan ja sit mä rupesin pukeutua vähän niinku oman mielen mukaan. Ja sit mä rupesin etsimään sitä, että mikä mä oon, että niinku, miten mä haluan pukeutua ja tälleen näin, niin mä löysin sen. Mä oon nyt vasta pikkuhiljaa ruvennut löytää sitä. Mä oon ollut 7-8 luokalla semmonen, että mä pukeudun tosi paljon mustaan. Mulla oli mustat hiukset ja kaikkea. On mulla ollut vaihdeltua hiusten väri tosi paljon. Ja mulle masennusta rupesi ilmenemään siinä 6-7 luokalla. Et silloin sitä rupesi pikkuhiljaa silleen ilmenemään, että rupesi olemaan niitä masennuksen piirteitä. Mutta ei se niinku ollut mitään vakavaa silloin. Et se oli silloin tosi lievää, että suhteellisen niinku normaalia semmoista murrosikää. Ja ei siinä niinku mitään. Mut sitten siitä eteenpäin mun niinku tähän asti mun 2 ystävää on kuollut. Toinen kuoli ihan sairauteen ja toinen teki itsemurhan. Ja ne sitten vähän vaikutti mun elämään ja sitten just tää 3-4 vuoden takainen muutto tänne Savonlinnaan. Sekin niinku aiheutti ison muutoksen mun elämässä ja se oli jotain niin järkyttävää. Mun mieliala pahentui entisestään ja kuitenkin kun Kellokoskelta, siis niinku Tuusulasta tänne, niin on suunnilleen se 400 kilsaa, 350, niin ei niinku ole mikään lyhyt matka. Että pikkusen se alkaa niinku tuntua, että kaikki on vaan niinku lähtenyt pois eikä se tule ikinä takaisin. Sitten 8-luokalla mä sairastin bulimiaa, mutta ei se niinku, sitä kesti sen vuoden. Sitten mä sain siihen ammattiapuun ja se niinku loppui. Se meni ohi. Ja tälleen sen näin. Niin. Ja nytten tammikuussa 2013, olisiko ollut 15 päivä, mä tulin
lastensuojeluyksikköön, laitokseen, Sonettiin, joka on täällä Savonlinnassa. Mä oon nyt ollut täällä 8 kuukautta, eikä loppuun nää. Tätä kaikki on niinku aiheuttanut mun elämään ihan hirveästi kaikkea muutoksia ja mulla on sattunut vaikka mitä, mulla on ollut perheriitoja ja muuta. Mun vanhemmatkin eros, kun mä olin tosi pieni. Mä olin vissiin ekaluokalla, eskarissa just. Niin vanhemmat eros ja tälleensä näin mä en ole faijaa nähnyt 8 vuoteen. Paitsi no, siis kyllä mä niinku näin sitä nytte kesällä. Mut sitä ennen en nähnyt niinku 8 vuotta, että se rupesi olemaan niinku aika semmoista. Mä elin periaatteessa niinku 8 vuotta ilman niinku omaa isää, että mutta kuitenkin. Ja niin ja nythän mä käyn 9. luokkaa uudestaan ja semmoista pientä. Ei niinku mitään hirmu ihmeellistä, mutta siis ihan perusnuoren elämää, mutta musta vaan tuntuu, että on vähän rankempaa nyt, kun mä oon täällä laitoksessa. Multa vaaditaan tosi paljon. Ja mun pitäisi panostaa enemmän, mutta se on siinä vaan, että mä en jaksa aina. Siihen ei aina kykene. Niin ja nyt mä oon viimein löytänyt sen tien, mitä mä haluan kulkea. Mullahan oli vuosi sitten elämä ihan semmoista, se oli pelkkää ryyppäämistä. Ja tämmöstä. Siis pelkkää ryyppäämistä ja aineita. Se oli pelkkää semmoista silloin. Mä kokeilin vaan aineita. Mä en oo niinku käyttänyt. Mä oon juonut ihan vitusti, niin mä en kehuskele millään, mä vaan nyt kerron asioita. Jos joku päättää ottaa tän kehuskeluna ja tämmösenä, niin voi painua vittu, että mua ei kiinnosta. Niin. Mut sit se loppu aika pian, kun mä tulin tänne just silloin tammikuussa. Että sitä kesti just semmoset 4-5 kuukautta, melkein puoli vuotta se sekoilu. Että mä sanon kaikille, että en oikeesti suosittele kenenkään sotkeutuvan yhtään mihinkään tuommoiseen niinku alkoholia suurempiin aineisiin. Tai no vakavampiin. Miten se sanotaan, pahempiin. Niin en suosittele kyllä yhtään kenellekään. Toivottavasti kukaan ei edes harkinnutkaan sitä. Mun mielestä siis kun sai vierestä katsoa, tai saa nykyäänkin vierestä katsoa niin kuin oikeitten narkkareiden elämää, kun mun kaveripiirissä on pari semmoista, jotka käyttää. Niin kun niiden elämää katsoo, niin ei niillä mene hyvin. Ei niillä, siis niillähän se elämä on ihan täyttä paskaa ja nehän vaan käyttää ja käyttää. Ne elää vaan niiden aineiden varassa. Niille ei niinku ole muuta elämää. Tyyli jos mä pyydän, että hei mennään hengaan jonnekin, että ottes hetken verran ilman aineita, niin sanot, että ei. Ei onnistu. Sori, nyt täytyy skipata. Sitten mä oon joka kerta vaan silleen, että onko ne yrittänyt niinku hankkia sitä apua, niin on kysynyt monta kertaa, niin eivät kuulemma ole. Ja jos ovat, niin ei ole auttanut. Että tässä mua eniten surettaa, jos ei yritä edes hakea sitä apua, jos ei yritä edes niinku päästä eroon, niin se on sitten oma mukaan, se on oma päätös. Se on toki jokaisen oma päätös, jos käyttää jotain, mutta ei sitä suositella kenellekään. Ei siitä ole mitään hyötyä. Mä oon nähnyt itsekin, että ei siinä ole mitään hyötyä, koska mä huomasin, että mulla on vaan kahta paskempi olo. Niin, että ei mulla silleen muuta, en mä nyt niinku hirveemmin muuta halunnut sanoakaan, mutta ois tosi kiva, jos
Viittisin jatkaa tätä videoa eteenpäin. Ei tietty pakko, mutta olisi mun mielestä tosi kiva. Ja voisitte tykkäillä tästä, jos miellytti. Ja laittakaa ihmeessä kommenttia, koska mä haluan mahdollisimman paljon palautetta. Nyt jos mä meinaan aloittaa tämän vloggaamisen. Ja kysymyksiä mielellään vastaan niihin heti kun vaan niitä tulee, kun kerkeän. Ja silleen sen niin, että antaa tulla, tilatkaa kanavaa ynnä muuta. Nämä videot on välillä tämmösiä, no tääkin on nyt 10 minuuttia kestävä video, mutta täyttä asiaa. Jos meni nyt jotain ohi, niin ihmeessä laittakaa kysymystä ja kommenttia ja ymys. Juu, ei mulla muuta. Noniin, moi!